Ja sitten, älä vie vielä, kato kun tälle pitää antaa merkki. Kato. Ja video lähtee nyt. Animation. Intro ei loppunut vielä. Olipa kerran kaunis paikka lähellä vuoria. Siellä asusti herra Hessu Hopo. Siellä oli myös veneitä paljon pihoissa. Jopa Hessu. Siinähän olikin. Siinä on kaunis vene. Se on Hessun vene. Se katos. No niin. Sieltä se tulee. No niin. Oi saatana, kun jäi kivekset vetoketjun väliin. Oi ei vaan lapsi. Vaihta vittu isää. Joo. Miksi mä puhun, vaikka mä suu ei liiku yhtään? Paukutellaan vähän rintamaa, vähän tartsan saatana. Kauppa tuolla. Ei, katon ympärille saatana. Nyt mä viippailen, koska se kuuluu tähän asiaan. Meneitä. Special day. Today. Minä en ole homo, vaan olen täysin hetero. Siitä ei ole mitään kiistelemistä nyt tässä. Mutta homomusiikkia. Pakko päästä. Isä! No mitä poika? Kiveksiä! Kutittaa! No raavin niitä saatana. Oot sä noin vitun daiju, et sä et osaa raapia kiveksiä silloin kun ne kiveksiä kutittaa, hä? Älä sitä paitsi puhu mitään, kun sulla on kivekset vielä niin vaaleet, että ne on edes tummat saatana. Nyt törmättiin. Mitä vittua se kanssa? Mäkään. Vittu sellainen. Vittu. Veneessä on 5 perämoottoria. Ranta. Tuolla. Lady Luck. No niin, tästä vähän parkkeerataan. No niin, nyt mulla on jalka tästä tuolin päällä, koska se on vitun hienon näköistä, niin ai. Oot sä siellä vaan. Joo, minä olen täällä. Niin. No niin, nyt tässä. Joo, se mulla. En ole mitään juonut. Hidasta. Isä, mitä vittua sä teet? Mitä vittua? Oho, mä menin liian pitkälle ja mä ajan vähän eteenpäin, niin sä parkkeerat tolleen fysiikoita lakien vastaisesti noin. Plumpsis. No voi vittu, nyt se hukku. Ja niin kuuvi hukkui. Gah.